Heipä hei arvoisa videon katsoja. Janne Rage. Se olisi tulossa jälleen kerran. Mä haluaisin puhua sellaista aiheesta kuin lokalisointi ja kääntäminen. Sovellusten, käyttöjärjestelmien, kaiken mahdollisen kääntämisestä. Mä olen ollut monessa kääntämisprojektissa mukana. LPRY. Se on viimeisin. Mä olen ollut monessa pikaviestin sovelluksen kääntämisprojektissa mukana ja näin poispäin. Ja mua hajottaa niissä muutamakin asia, mutta ehkä kaikkein eniten hajottaa se, että kun me käännetään sovelluksia, niin jotkut haluaa aivan väkisin kääntää myöskin ohjelmistojen järjestelmien virhekoodit, virhetekstit, kaikki tällaiset niin kuin debug-informaatiot myöskin sit esimerkiksi suomen kielelle. Se on mun mielestä aivan järkyttävä idea. Eli siis, jos puhutaan nyt semmoista ohjelmasta, minkä kehitys tapahtuu englannin kielellä. Ja siellä on sitten, sen ohjelman käyttäjällä tulee sit ongelmia. Ja se saa virhe sanoa. Niin lähetätkö sä ihan tosissasi sen suomennetun virhesanoman sille kehittäjälle? Ja oletat saavas sieltä sitten jonkun näköisen ratkaisun siihen tai sen, että se kehittäjä pystyisi kääntämään sen nopeasti tai korjaamaan sen ongelman nopeasti. Se ei välttämättä mene ihan niin. Että jos me mennään ihan tasolle syntaksivirhe tai muihin tällaisiin niin kuin ohjelman virhesanomiin, mitä et missään nimessä tarvitsisi missään vaiheessa millään syyllä kääntää. Toinen on sitten se tosi iso ongelma. Ainakin mä ajattelen sen näin, kun mä ajattelen tämän, nyt tämän puolen sitten taas käyttäjän näkökulmasta. Meillä on siellä vaihtoehto sit ohjelmissa, että vaihda kieli. Vaihda näyttökieli, ohjelman kieli. Että siinä voi olla vaihtoehtona vaikka ruotsi, englanti, Kiina, Japani, Suomi, mitä vaan. Ja niin siinä listauksessa ne kielet ei ole englanniksi, vaan ne on natiivinimillä. Suomi on Suomi, se ei ole Finland. Miksei? Siis eikö se olisi niin kuin, ajatellaan sitä, että joku menee vahingossa muuttamaan. Monet ohjelmat on myös kehitetty sillä tavalla, tai suunniteltu sillä tavalla, että kun sä vaihdat kielen, niin se ei kysy sulta, niin kuin, että oot sä varma, vaan se vaihtaa sen saman tien. Ja sit sä et ymmärrä ihan oikeasti yhtään mitään enää siitä, kun siinä on jotain Kiinaa tai Japania siinä sun ruudulla, niin sinä et ymmärrä niistä koukeroista yhtään mitään. Sä et välttämättä löydä sitä, se saattaa olla, koska se kieli on niin erilainen, siellä on tapahtunut rivinvaihdoksia ja muuta. Sä et välttämättä heti löydä sitä dialogia, mistä sä pystyt vaihtamaan takaisin sen kielen. Sä et välttämättä löydä sitä. Se on aivan käsittämätöntä, että ne pitäisi olla englanniksi. Ja sen pitäisi olla niinku sellainen kohta, mitä ei muuteta. Sen dialogin ja sen alueen asetuksista, missä kieli vaihdetaan, niin pitäisi olla aina englanniksi. Et siihen ei kosketa. Että ne kaikki muut voidaan suomentaa tai kääntää millä tahansa kielelle. Mutta pidetään se yksi osa siellä ihan sen takia, että jos on sattumoisin mennyt vahingossa väärälle kielelle. Tai mitä jos joku on tehnyt jonkun pilan ja mennyt vaihtamaan kiinaksi sen jonkun ohjelman, mitä joku tulee kohta käyttämään sille tietokoneelle. Se ei välttämättä löydä enää asetuksia. Se ei muista, että mikä niistä valikkoriveistä nyt sisältää asetukset. Se ei välttämättä muista sitä. Se ei käy niin harvoin siellä. Ja nyt se ohjelma on kiinaksi siinä sun ruudulla sitten. Sä oot niin kuin täysin kadoksissa sen kanssa. Sä et osaa laittaa sitä enää takaisin sille kielelle, mihin sä halusit sen tai missä sä käytät sitä. Ja niin kuin, tietyt asiat pitäisi olla koskemattomia ihan sen takia, että niihin löydetään. Että jos on tullut virheellisesti vaihdettu kieli, niin sen pystyy helposti vaihtamaan takaisin. Tai sitten just, että esimerkiksi on näyttöasetuksia, kun yleensä on käyttöjärjestelmissä, että se antaa vaikka 10 sekunnin tämmöisen automaattisesti. Jos et sä hyväksy sitä, niin
se vaihtaa takaisin sen siihen alkuperäiseen, tai siihen, mikä se oli aikaisemmin. Että sun pitää painaa kyllä ei, että näyttääkö asetukset hyvältä ja muuta. Niin sen kaltainen juttu siinä voisi kans olla. Mutta kaikista helpointa olisi varmaankin luoda vaan se semmoinen yhteinen pelisääntö siihen, että tiettyjä asioita ei käännetä sen takia, että niihin käännöksiin pääsee sitten lopulta helpommin. Esimerkiksi asetukset, valikko, niin siellä se voi olla, kaikki voi olla siellä kyllä niin kuin kiinaksi tai missäkin vaan, mutta se olisi se asetukset siellä alimpana. Niin se olisi niin kuin settings, että se, sinne löytää sitten kaikki kieliset, tai niin kuin muunkin maan kieliset löytää sen sieltä sitten, ja voi vaihtaa sitä kautta sitten asetukset helposti, tai oman kielensä siihen helposti ja muut. Näitä, tällaisia niin kuin, nämä mua häiritsee aivan hemmetin paljon. Ja sitten niin kuin, että just esimerkiksi lokalisoinnissa on sitten on kanssa hyvin ärsyttävä juttu. Että jos mä haluan englanninkielisen ohjelman, tai mä haluan käyttää englanninkielisenä sitä järjestelmää tai sovellusta. Ja siellä sovelluksessa on sitten päätetty se, että millä tavalla näytetään esimerkiksi, no otetaan vaikka LPR, videoiden julkaisuaika aika näkyy siinä. Siinä näkyy kellonaika, siinä näkyy päiväys. Mutta mä haluaisin pitää, että osa lokalisoinnista olisi niinku siinä, että mä haluan 24 tunnin kellon esimerkiksi. Niin miksi mä en saa valita sitä, että näytä 24 tunnin kello? Nyt mä näen AMPM-viestinänne. Ja mä voisin siihenkin myöskin, että jätän niin kuin tällaiset, mä haluan käyttöliittymän kielen kyllä niin kuin natiiviksi englanniksi, mutta mä haluan sit pitää tavallaan niin kuin lokalisointiformaatin, mä haluan sit pitää paikallisena. Että niin kuin, miksi tää on niin mahdoton ymmärtää niin monen, että tää tulee varsinkin sit kanssa pikaviestisovelluksissa vastaan tosi usein. Mä käänsin Jakjakin, niin meillä ei ollut vaihtoehtoa siinä, että niin kuin alkujaan ei ollut vaihtoehtoa siinä, että vaihda kieli 24 tunnin ajaksi. Se tuli sinne sitten myöhemmin, kun mä sieltä jonkun aikaa raivosin. Niin mä saatiin se sinne, että sinne tuli sitten optio näihin kohta 24, näytä kello 24 tunnin aikana. Niin se sitten integroitu paremmin muuhun käyttöjärjestelmään. Että niin kuin tällaiset asiat, tällaiset niin kuin mulle itsestäänselvät, niin ei näytä niin kuin menevän, tai moni ei niin kuin ymmärrä näitä, ei edes ajattele. Sitten vasta kun niitä vähän herättelee ja hajusuolaa vähän sen, niin sitten niin alkaa, niin kuin, että jaa, niin no, voisi ollakin. Ja tämähän ei ole kenenkään syy sinänsä, että niin kuin, sehän on ihan ymmärrettävää, että jos sä oot englantilainen, joka tekee sovelluksen ja tarjoaa siihen käännösmahdollisuutta, niin ei se välttämättä ajattele näitä tällaisia pieniä juttuja ennen kuin ne tulee esiin. Et näistä pitää puhua, muistuttaa, ehdottaa. Ja sitten tietenkin huono käännöstyö. LPR:llä esimerkiksi on semmoinen järjestelmä, kun siellä tehdään käännöstä, niin se on aika suoraviivainen se käännössovellus sinänsä, se moni käyttää sitä samaa. Se Transifax. Ja se on kuitenkin sellainen anteeksi antamaton. Siellä tulee monta kertaa, niin kuin Englannissa justiin on tämä sama kuin esimerkiksi Suomessa, että yksi sana voi tarkoittaa monta eri asiaa. Se riippuu ihan siitä kontekstista, että miten se sopii mihinkin. Niin meidän suomen kielen tiimi on siellä ollut, niin kuin, ne on suomentaneet jotain ihan älytöntä sitten. Ne ei tarkista sitä, koska se sovellushan ei anna, se Transifax ei kerro sitä, että missä kohtaa tämä on. Alkuperäinen kehittäjä olisi pystynyt kyllä niin kuin tekemään vähän paremman dokumentaatio, että siellä voi laittaa kommentteja ja kertoa siitä, niin kuin, että missä tämä on tämä juttu. Ja sinne voi myös jättää kysymyksiä. Mutta kun nämä tekee silleen robottimaisesti nämä muutama kääntäjä siellä sillä tavalla, että siellä on ihan outoja sanoja väärissä paikoissa. Ja mä oon joutunut hirveästi korjaamaan sitä. Mä oon kauheata työtä niin kun joutunut. Ja mullahan nyt kesällä justiin meni hermo siinä, että se oli niin käsittämättömän huonoa se käännöstyö siellä. Aivan käsittämättömän huonoa. Ja sitten tietenkin, kun amerikkalaiset pääkehittäjät on siellä, niin ei niillä ole käsitystäkään siitä, että se voisi olla väärin. Et ne luottaa ihan, tai niin, ne luottaa vaan siihen käännöstyöhön, mikä sinne transi on jätetty.
eihän ne pysty tarkistamaan, kun ei ne ymmärrä sanankaan suomea. Ja tämä on niin kuin tosi yleinen ongelma monessa käännösprojektissa, että niin kuin siellä on tosi niin kuin huonoa laatua vastassa. Ja mä ikävä kyllä tuossa LPR:ssä menin just siihen, että mä rupesin tarkistaa sitä käännöstä. Ja se oli aivan kauheat. Ja sitten mä korjasin niitä, korjasin lisää. Sitten ne meni revisioon. Ja sitten tuli tää ongelma siinä sit mullakin, että ne käännökset ei välttämättä mahdu käyttöliittymään. Ja tää on nyt sit taas, olisiko tää nyt kolmas vai neljäs ärsyttävä piirre periaatteessa käännöstyössä, on just se, että sitten täytyy alkaa kehittää, niin kuin se käyttöliittymänhän pitäisi olla semmoinen, että se pystyy venymään ja paukkumaan niin kuin aina, että kun suomalainen sana saattaa olla johonkin asiaan pitkä, englanniksi se on vaan muutama hassu kirjain, mutta suomeksi siinä saattaa olla niin kuin, se saattaa olla joku pitkä yhdyssana tai jotain vastaavaa, että näitä on. Sitten sieltä jää niin kuin silleen, että joko se rikkoo sen käyttöliittymän tai sitten se näkyy niin sanottuna virheenä siinä käyttöliittymässä, että kun se ei mahdu siihen, niin se antaa jotain kummallisia merkkejä siihen kohtaan, missä pitäisi olla se suomennus. Tämä on tosi usein sotus. Kun mä oon noita Firefoxin lisäosia kääntänyt suomeksi, niin siellä on justi tämä tullut usein vastaan, tosi tosi usein, että se varsinkin valikoissa. Se valikko on tehty, että se on tämän mittainen, mutta se ei kasva. Sen pitäisi kasvaa, jos se on tehty niin kuin Firefoxin tai Mozillan dokumenttien perusteella. Niin sen pitäisi kasvaa sen verran, kun se teksti on pitkä, niin se automaattisesti laajenee sitten sen mukaiseksi. Mutta näin se ei ole. Et siellä on kierretty jotain. Mä en ole kehittäjä, mä en koodaa sinänsä, niin mä en tiedä, mikä virhe siellä voi olla. Mutta siis se on kuitenkin oikea ongelma. Ja sitten täytyy rupea tekemään sellaisia, niin kuin me muistetaan Windows-puhelin. Niin siinähän oli se, että teksti tai sana ei tule loppuun. Silleen mä oon tehnyt sitten, että jos on joku vaikka pitkä, jos on vaikka järjestelmävaatimus, niin sit se on vaan niin kuin järvaa, piste. Että niin kuin se mahtuu just siihen, että näitä tulee paljon tällaisia, että niin kuin käyttöliittymä ei veny tarpeeksi. Ja sit just niin kuin meillä on paljon nen, niin se ei tavallaan sovi, että jos meidän pitää suomentaa lause. Paljon yleensä ei ole lauseita silleen niin kuin ohjelmissa. Jonkun verran tietenkin on, mutta harvemmin on niin kuin, tavallaan niin kuin objektissa, esimerkiksi otsikossa tai jotain tällaista näin. Niin, mutta silloin kun on, niin se tulee vaikeaksi sitten, että jos tulee monikkoja ja muita, niin me ei, kun yleensä ohjelma, miten se on, se englanninkielinen teksti siellä, niin se on merkattu sillä tavalla, että se pystyy lainaamaan sieltä niin kuin tavallaan sanapankista tavallaan niin kuin samaa sanaa. Ja varsinkin siellä Transifaxissa käytetään tällaista systeemiä, että siinä on aina prosenttimerkki tai ja-merkki ja muita tällaisia näin, missä kerrotaan, niin kuin, että mistä löytyy tavallaan jatko, että mikä tähän kuuluu, tähän sanojen väliin. Niin laitapa siihen sitten suomenkieliset sanat, ja oletaan, että ne menee yhteen, ei mene. Esimerkiksi meillä on nyt Odysseessa niin kirjautumissivulla, niin meillähän on siellä ongelma, että meillä lukee kirjaudut tästä, ja toinen kirjaudut tästä tarkoittaa sitä, että kun sä klikkaat sitä, niin silloin kirjaudutaan pelkästään sellaisella niin kuin pelkällä sähköpostilla, siinä ei käytä salasanaa. Mutta me ei olla saatu jostain syystä käännettyä sitä sillä tavalla, että kirjaudu sähköpostilla, koska sitä vaihtoehtoa ei ole. Justiin sen takia, että se järjestelmä hajoaa, jos siihen laittaa jotain muuta. Niin nyt sitten mennään 2 kertaa kappaleella, kirjaudu tästä. Se näyttää tosi tyhmältä, mutta ainakaan toistaiseksi pääkehittäjät ei ole kehittäneet siihen parempaa ratkaisua, niin näillä mennään. Mut näitä on siis tämmöisiä. Mä siis kesällä tuli melkein semmoinen burnoutti, perinteinen burnoutti, että niinku mä en pystynyt.
Mä en pystynyt, mä vaan sanon, että jo, mä lähden kahlialle. Että ei pysty, ei pysty yksinkertaisesti. Että se, ensinnäkin se Transifaxi, se ei ole hyvä palvelu noin laajalle järjestelmälle, kuin esimerkiksi LBRY, Odyssey ja muut on. Että tota, ne ei. Se periaatteessa on tehty isoille ohjelmille, mutta tota noin, niin se ei nyt se ei skaalaudu tällaiselle monimutkaiselle jutulle hirveän hyvin. Totta kai siellä voi aina parantaa sitä käännöstyötä niin paljon kuin vaan voi. Mutta sitten on justiin se, että kun se pitää mahduttaa se suomenkielinen käännös sitten siihen tuotteeseen, niin meidän suomen kieli on hankala. Meidän, se on niin monimuotoinen, että tota, sekin on justiin, että meillähän on tullut ongelmia siinäkin käännöstiimin kanssa. No, periaatteessa ei ole mikään tiimi, me ei ole koskaan keskusteltu keskenään sinänsä hirveämmin. Mutta siis se justiin, että miten me nähdään esimerkiksi jonkun sanan kääntyvän paremmin. Meillä on niin kuin näkemyseroja, onko se nyt oikea juttu tähän. Et näkemyseroja just siihen, että niin kuin mikä sana nyt tämä on oikeasti tässä, että mikä me halutaan nähdä siinä sovelluksessa. Ja meillä on ongelma sitten kanssa se, että kun mehän ei nähdä livenä sitä muutosta. Eli jos me ruvetaan vaikka pari tuntia tekemään käännöstyötä, ja sitten tulee seuraava builti, kun se tulee, me nähdään sitten vasta se, että miltä se käännöstyö näyttää. Ja se saattaa olla aivan hirveätä kuraa. Ja kesällä justiin, niin itse asiassa taisi olla toissa kesänä, niin mä pakottamalla pakotin, että suomen kieli on pakko ottaa pois sieltä vaihtoehdoista, koska se käyttöliittymä käännöstyä oli niin kauhealla tasolla, että mun piti korjata sitä hirveän paljon. No onneksi sinne sitten tuli toinen kaveri, joka tekee tosi hyvää työtä. Ja siis se oli niin huonolla tasolla, että mun piti sanoa se, että pois, että tämä pitää ottaa valikoista pois, että suomen kieli ei ole nyt saatavilla näille käännöksille. Mobiiliversio oli aivan kamala. Siis se oli aivan hirveässä jamassa. Työpöytäsovellus. No sitä ei oikeastaan ollut, mutta sitten kun oli just LBRY TV, niin sinne meni sitten näitä käännöksiä. Nyt ne on Odyssey.comissa. Ja mä sanoisin näin, että Odyssey.comin käännös on aika hyvä, mutta siellä on just näitä virheitä, niin kuin tämä kirjaudujuttu, ja siellä on monia muitakin tällaisia niin kuin epäjohdonmukaisuuksia. Tämä on siis se on raskasta hommaa. Mä en ole pitkään aikaa nyt ollut osallisena enää käännöksiin, koska mun niin kuin leipätyö vie paljon aikaa. Mulla ei ole energioita, mutta siis kuitenkin se ei ole mikään pikkujuttu niin kuin lähteä kääntämään. Että totta kai se pitäisi olla paljon organisoidumpi. LPRYssä on hyvä tämä justi tämä organisoinnin puute, että tota, meillä ei se Discordissa ei ole suomenkielistä kanavaa käytettävissä. Et niin kuin me joudutaan vaan olla siellä yleisellä translatori-puolella. Että meillä ei ole, niin kuin, siellä on monissa, siellä on Italia, kun siellä on Brasiliakin taitaa olla ja tällaisia näin, niin kuin, jossa he pystyvät keskustelemaan keskenään, mutta me suomalaiset, meitä ei ole. Ei siellä ole kyllä ruotsiakaan, että moni puuttuu, että kyllähän siellä pitäisi sitten olla ne ryhmät, keskusteluryhmät siellä sitten, niin missä ne on ne kääntäjät. Ja justiin, että se palaute olisi sitten sellaiset, että käyttäjä voi antaa palautetta ja muuta. Mutta tämä nyt uupuu LPRYstä kokonaan, että sitä, niinku no sitä mä en ole kyllä pyytänytkään, eikä ilmeisesti kukaan muukaan meistä. Mutta se on mun mielestä yksi tärkein osa silloin, kun tehdään isoja käännösprojekteja, niin että se on organisoitua. Meillä olisi selkeä vetäjä, meillä olisi niinku selkeät pelisäännöt ja sitten justiin, että voidaan tehdä tällaisia selkeitä sääntöjä siihen, että miten asiat tulkitaan. Että meillä olisi yhteinen tulkinta, ettei se jää siihen, että me ruvetaan kinaamaan siellä. Että sitten siellä on 10 revisionia vaan siinä, kun me ollaan vuorotellen koko ajan käännetty se meidän omaksi, kuka ikinä haluaakaan muuttaa sen sanan joksi muuksi. Niin, siellä on vaan sitten niitä. Ja sitten loppupeleissä, kun uusi builli tulee, niin se on englannin kielellä näkyvillä siellä sitten livenä. Että niin kuin, tätäkin on ollut, mutta niinku näistä justi tällaisista pitää päästä eroon, että niinku Jakjakissakaan ei periaatteessa ollut, mutta siellä oli yleinen keskustelu
GitHubin issuen pageillä, että se olisi niin kuin aika suoraviivasta kuitenkin se keskustelu siellä. Ja minä itse asiassa tein sen suomennuksen siellä sinne. Sitä ei ollut kukaan muu vielä silloin tehnyt. Mä en tiedä, onko siellä vielä. Sitten on Vire on toinen, missä oltiin yhdessä vaiheessa hyvinkin aktiivinen, tai minä olin hyvin aktiivinen. Ja sitten on just näitä moni Firefoxin laajennuksia, niin niitä olen suomentanut. Ja nämä aika pitkälle nämä keskustelut on käyty GitHubissa tai GitLabissa. Ja ihan niin kuin issue-peitsille, että sieltä niin kuin näkee kaikki sit julkisenakin, mikä on aika hienoa. Silleen, että koska mä tykkään siitä, että on mahdollisimman läpinäkyvää tämä hommailu. Mutta LPRY on ehkä hyvä esimerkki siitä, miten tätä ei kuulu tehdä. Mutta siis, jos se oikeasti ajoi mut siihen tilanteeseen, että mä mieluummin halusin ottaa kännin, kun tehdä niin kuin vapaaehtoisena käännöstyötä, niin se kertoo siitä jo aika paljon, että millä tolalla se homma siellä oli. Se on ihan järkyttävää. Mutta parempaa suuntaahan ne on menossa, että niin kuin kun te katsotte Odyssey.comin, niin te saatte suomenkielisen käyttöliittymän sieltä suoraan. Jos ette pidä siitä, niin käykää vaihtaa se englannin kielelle. Mutta joo, tämmönen rakki mulla oli tästä näin, että mä en ole ihan heti hirveästi osallistumassa enää noihin suomennusprojekteihin. Noita pienempiä juttuja, justiin laajennuksia, tällaisia näin, niin niihin tietenkin, kun tulee uusia versioita, niin niitä on ihan kiva ylläpitää, että niissä on niinku undoclosetappi ja sitten on muutama muukin, minkä nimeä mä en oikeastaan muista. Ja sitten tämäkin muuten, mä en haluaisi sitä, että ohjelmia muutetaan, mutta kun Firefoxilla on semmoinen, tai Mozillalla on ilmeisesti semmoinen sääntö, että jos suomen tai käännetään, niin sitten jos on mahdollista, niin pitäisi kääntää sitten se koko lisäosan nimi. Se on vähän hölmöä. Mutta kai ne on hakenut sillä sitä, että paikalliset käyttäjät löytää sitten haluamansa lisäosat helpommin, mutta silleen pitäisi olla niinku merkitystä, että onko se käännetty vai ei. Ja parempi olisi tietenkin, että ei ole käännetty, koska nimi on nimi. Ei sitä tarvitsekään kääntää. Mutta siellä on nyt semmoinen tekni. Mä en tiedä muuten, onkohan tuolla Chromilla sama juttu, että olisiko Googlella joku tämmöinen. Mä en muista. Täytyy tutkia. Mutta joo, ei kai tästä sen täältä.